Terve. Hyppää kyyt. Hyppää. Sittenkö mentiin? Sitten lähettiin. Vaikka muutama asti oli pakkasta, niin ei tarvinnut kuitenkaan auton laseja skrabata. Että... Siis mistä se johtuu, että niin lasit huurtuu? Ilman kosteudesta se totta kai on varmasti kiinni, mutta onhan siinä pakkasellakin merkitys. No joo, lasit huurtuu. Tietysti siinä on vähän kyse samasta ilmiöstä, että kun jääkaapista ottaa vaikka limpparipullo ja siihen tulee kylkeen kosteutta, niin lasi huurtuu, kun se lasin lämpötila laskee ilman kastepisteen alapuolelle, eli siellä alkaa kosteus tiivistyä, että jos on pakkasta, niin silloin se ei tiivisty kosteutena suoraan, vaan suoraan niin sanotusti härmistyy, eli tulee vähän niin kuin kuuraa tai huuretta, miksi sitä nyt haluakin nimittää. Meillä tuli ajokeliin pieni muutos, nyt rupesi satamaan lunta ihan yllättäen. Näin tekee. Tuliko tämä yllättäen? Kyllä me ilmatieteen laitoksella tämän ennustimme. Niin aivan, sä oot ammattilainen, tietenkään mikään ei sua yllätä, mutta mä en osannut ottaa tätä huomioon ollenkaan, kun vielä vartti sitten oli ihan loistava kuivakeli, niin nyt tämä muuttui tosi nopeasti. Näinpä, voi tästä poutautuakin vielä nopeasti. Onko jotain sellaisia merkkejä, mitä niin kuin jokainen pystyisi havainnoimaan jostakin kelin muutoksista. Totta kai jokainen huomaa sen, että jos ei sada lunta ja alkaa se lumisade, niin se on ihan selvä juttu, mutta sitten jotakin muita tämmöisiä, niin kuin, voiko ympäristöä lukea sillä tavalla, että sitä ennakoisi jotakin kelin muutosta? No kyllä ainakin yksi hyvä tapa on se että jos nyt ajelee, niin kuin nytkin on viime moni talvi ollut sellaisia säitä, että ollaan siinä nollan kieppeillä tai lämpötila on vähän plussalla ja on pilvistä ja tie on kostea. Ja jos sellaisella säällä ajelee vaikka plus 1 astetta ja tie on kostea ja sitten 1-2 yllättäen ikkunasta rupeaa tähtitaivas näkymään, eli sää on seljennyt, niin voi olla, että auton mittari näyttää sitä 0 tai plus 1 vielä pitkään, mutta tie saattaakin olla jo pakkasella. Et siellä saattaa kosteus olla muuttunut jääksi alla. Et kun on selkeää, niin silloin yleensä tuo pinta jäähtyy nopeampaa kuin ilma ja se saattaa hyvinkin yllättää, niin se on yksi semmoinen hyvä merkki, mitä kannattaa tarkkailla. Miten ajatellaan, kun puhutaan ilmaston lämpenemisestä, niin millä tavalla se vaikuttaa, jos ajatellaan tämmöisiä ajokelejä ja tiestöjä? Kun itse miettii, niin jotenkin tuntuu vähän siltä, että ei ole enää semmoisia oikein selkeitä vuodenaikoja, että ei ole talvella lumista ja syksyllä sateista ja keväällä aurinko paistaa, vaan ne kaikki on vähän semmoisia tasaisen harmaita ja kelit vaihtelee niin kuin siinä plussan kahta puolella ja aina sataa ja aina tuulee. No joo, kyllä se niin on, että kyllä se ilmastonmuutos kumminkin varmasti Suomessakin lisää sitä lauhojen talvien määrää, niitä rupeaa olemaan keskimäärin enemmän. Ja 2000-luvun puolella niitä on ollutkin tosi paljon. Mutta Suomi on tietysti sijaitsee sellaisessa paikassa, että vaikka ilmastonmuutos eteneekin, niin kyllä niitä kylmiä ja lumisiakin talvia vielä edelleen tulee, mutta ehkä niitä on entistä harvemmin vaan. Et miten se vaikuttaa keliin, niin en tiedä, onko sitä oikein suoraan tutkittu. Oma näppituntuma on kumminkin ajokeleistä, että ehkä se kuitenkin on pikkusen haastavampi se ajokeli, jos lämpötila pyörii siellä nollan paikkeilla ja ei oikein tiedä, että onko se juuri ja juuri pakkasella vai vähän plussan puolella, niin ehkä se kumminkin on se haastavampi keli ajaa, kun välillä rapa roiskuu ja yhtäkkiä on jäätä alla, kun se, että olisi selkeä kuiva pakkassää. Se on kyllä ihan totta, että eihän kuiva pakkaskeli ei ole ajokelinä mitenkään huono ollenkaan, päinvastoin silloin on oikeastaan hyvä ajaa, kun ymmärtää sen, että ollaan talvessa ja talvikelissä, että ei en missään kesäolosuhteissa ajella, mutta ei lennä kura. Pitokin on oikeastaan aika hyvää, tienpinnat yleensä kuivia, ajaminen on aika mukavaa. Niin, ja siitä se ei ehkä sillä tavalla yllätä sitten myöskään, että jos on selkeästi pakkasella, sen tietää, että nyt se on pakkasella, siellä voi olla jäätä. Että ei tule sitä virheellistä arvioita, että jos mittari näyttää plus 2, että kyllähän tämä tässä ihan lämpimissä ja syvissä oloissa mennään. Siinä kumminkin niissä pienissä plussissa tai nollan tienoilla voi olla näitä yllätyksiä, että onkin yhtäkkiä jäätä alla. Joo. Aika huima tuuli käy tänään meillä tässä näin. No joo, kyllä tänään taitaa merellä myrskytä ja taitaa olla ihan aallonkorkeudekin avomerellä ennätyslukemissa.
mielenkiintoiset olosuhteet. Onneksi ei tarvitse itse olla vesillä. Tosin niin kuin tuolla pikkuvenellä pystyy ajelemaan, kun meri on jäässä. Aika muuta saa.